Ilta on tullut ajallaan kaupunkiin. Tuuli on tyytynyt hentoihin huokauksiin. Vieläkö valvot raitille katsellen? Koivujen varjoja välkettä lamppujen. Kävelet keittiön aukaiset ikkunaa. Kuulet naapurin askeleet siellä. Aurinko kiipeää takaisin paikalleen. Kadulla naapuri laahustaa autolleen. Töihin ja kotiin ja töihin uudestaan. Huokaiset hiljaa, siihenkö tyytyä saan? Kuuletko, kuuletko sen? Kuuletko, kuuletko sen? Sua vielä otetaan. On. Suljet silmät, jokin liikahtaa. Haavoitettu kämmen koskettaa. Tervetuloa tänne Hervannan kirkkoon tärkeän asian äärelle. Minun nimeni on Asta Kahra. Ja minä olen Mika Pitkänen. Tänään musiikista vastaa Peter Joukainen Trio. Tänä vuonna yhteisvastuukeräys pureutuu ikäihmisten taloudelliseen ahdinkoon, jolla on tarkoitus kiinnittää huomiota talouden laskuun, joka yllättää monen ikäihmisen eläkkeelle siirtyessä. Voit lahjoittaa ruudussa näkyvän Mobile Payn tai Tampereen eteläisen seurakunnan lahjoitussivun kautta. Osallistumalla keräykseen autat myös suoraan Tampereen eteläisen seurakunnan alueella asuvia ikäihmisiä. Tänä vuonna yhteisvastuukeräyksen tuotosta 40% lahjoitetaan Suomeen, josta puolet jaetaan kotimaisille erityiskohteille ja toinen puolisko ohjataan paikallisseurakuntien ikäihmisiä tukeviin toimiin ja diakonia-avustuksiin. Eli suoraan tänne eteläisen seurakunnan alueelle. Vähävaraiset ihmiset tarvitsevat apuasi.
Nyt sinulla on mahdollisuus auttaa. Ja loput 60% ohjataan kirkon ulkomaanavun katastrofirahaston kautta ikäihmiselle Ugandaan. Tampereen hiippakunnan piispa Matti Repo toimii tänä vuonna yhteisvastuukeräyksen esimiehenä. Hän kertoo nyt yhteisvastuukeräyksestä. Tervehdys, piispa Matti Repo. Terve. Kertoisitko, mikä yhteisvastuukeräys on? Yhteisvastuukeräys on jo aika pitkä ja historiallinen ja hyvin vakiintunut instituutio Suomessa. Se on kirkollinen keräys joka vuosi, joka kevät, jolla kootaan hädänalaisten auttamiseen niin Suomessa kuin ulkomailla. Jo yli 70 vuoden ajan. Kyllä, tosi tärkeä juttu siis. Voisitko Matti kertoa tarkemmin, miten tämän vuoden yhteisvastuukeräys auttaa vanhuksia? Tämän vuoden yhteisvastuukeräyksen teemana todellakin ovat vähävaraiset vanhukset ja heidän auttamisensa. Ja sen otsikko nyt on ollut, että eniten yllätti köyhyys. Siis moni ihminen eläkkeelle siirtyessään joutuu niin paljon pienempien tulojen varaan, että talous ei kestä, jos tulee jotain odottamatonta. On vaikkapa sairauksia ja säännöllistä lääkitystä, ja sitten saattaakin tulla jotain odottamatonta, joka vuoksi ei enää selvitäkään sillä pienellä eläkkeellä niistä lääkekuluista. Ja yhteisvastuukeräyksen kotimainen tuotto, joka on 40% tuotosta, se jaetaan tänä vuonna sillä tavalla, että puolet siitä tulee paikalliselle seurakunnalle sen diakoniatyön käyttöön, sen valitsemiin kohteisiin, ja puolet sitten kirkon diakoniarahastolle, joka niin ikään tekee yhteistyötä seurakuntien kanssa. Ja myös sitten toinen puolikas siitä osasta käytetään kansanopistoverkoston kanssa yhdessä kehitettävää maksuttomiin kursseihin, joilla ikäihmisiä autetaan digitaitojen kehittämiseen. Monet asiat on siirtyneet niin nettiin, että niitä on vaikea hoitaa. Ei enää ole konttoreita, jonne pääsee paikan päälle hoitamaan asioita pankissa tai muissa laitoksissa. Pitää hankkia digitaitoja. Ja sitä koulutusta tarvitaan myös. Kyllä, tosi tärkeä juttu. Ja sehän on, että pienikin apu on ihan riittävä kyllä. Voisitko kertoa vielä, että oot sä itse ollut joskus kerääjänä yhteisvastuukeräyksessä ja siitä joku muisto? Olen ollut montakin kertaa. Varsinkin silloin, kun olin seurakuntapappina. Kiertelin tuolla Messukylän seurakunnan eri alueella listan kanssa ovikelloja soittamassa. Ovia kun avattiin, niin esittelin itse ja sanoin, että yhteisvastuukeräyksen asialle. Ja sieltä tuli usein sellaista 10 ja 20. Mä luulen, että tämä listakeräys on vähentynyt aika paljon nykyään. Siihen on erilaisia syitä. Mutta nyt on sitten enemmän muita tapoja. On vaikkapa kun ison kauppakeskuksen ovella. Ja sellaisellakin olen ollut seisomassa. Yhden piispan tarkastuksen aikanakin muistan, oli siellä suorastaan pahvihahmona. Hetken aikaa itse paikalla, mutta sinne oli tuotu sellainen pahvinen Matti Repo sitten myös. Ja hänkin siinä keräsi minun poissa ollessa. Kyllä, tosi kätevää. Mutta kiitos paljon haastattelusta, Matti. Kiitos ja oikein hyvää yhteisen vastuun kevättä. Terve Maria. Moikka Ispe. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää kuuluu. Ruoka-avussa vilinää ja vilskettä. Ja mehän ollaan aika etuoikeutettu, että me saadaan tehdä täällä tämmöistä aika upeata työtä. Toi kuulostaa kyllä aika hyvä. Mitä sä itse jaksat? No tässä koronan keskellä yllättävän hyvin. No se on kiva kuulla. Nyt on yhteisvastuukeräys menossa. Mitä sä ajattelet yhteisvastuukeräyksestä? No mä ajattelen, että meidän ruoka-avun suurin yksittäinen asiakasryhmä on vähävaraiset vanhukset. Ja se tuntuu musta henkilökohtaisesti tosi pahalta. Ja se, että kun ihminen jää eläkkeelle, niin se tulotason lasku yllättää tosi monen tosi rajusti. Ja sitten kun pitäisi ostaa lääkkeitä, ruokaa ja maksaa kaikki kulut, niin ne rahat ei riitä kerta kaikkiaan mihinkään. Ja ajattelen, että kyllä meidän, jotka pystytään auttamaan, niin pitää olla auttamassa niitä, jotka ei pysty itseään auttaa. Eli yhteisvastuuta kantaen, että nyt on ihan paras hetki auttaa ja toivon, että kaikki lähtee lahjoittamaan mukaan. Kiitos, ihanaa. Jees, kiitos. Seuraavaksi
kuulemme Tampereen eteläisen seurakunnan nuorten bändiä. Muistan sen matkalle silloin. Minna. Moi Ismo. Miten menee tällä hetkellä? Ihan kivasti menee, kiitos kysymästä. Hyvä. No sulla ei koira mukana, mutta mitäs koiralle kuuluu?
No koirallekin kuuluu hyvää. Harmi, kun ei ole nyt mukana. Mä yritän kestää tämän, mutta tärkeimpiä asioita, ei ole sen tärkeämpää kuin mitä koiralle kuuluu, mutta mitä sä ajattelet yhteisvastuukeräyksestä? No mä ajattelen siitä niin oikeastaan yhteisvastuusta jo lähestynyt enemmän sillä tavalla, että mun mielestä se on paljon muutakin kuin se vuosittainen keräys. Et siinä on ehkä enemmänkin kysymys meidän niin kuin ihmisyyden ytimestä ja siitä, että ihan päivittäin voitaisiin ajatella, että oltaisiin läsnä ja voitaisiin toistamme auttaa. Ja tämä, että se nyt tähän kulminoituu tässä keräyksessä, on tietysti oivallinen paikka. Meillä jokaisella auttaa kykyjemme mukaan, mutta noin niin kuin muutoinkin, niin se kuvastaa sitä, mikä pitäisi olla muutenkin arjessa meillä läsnä. Ja tämmöisiä meillä kävelee kaartotiellä ihan vapaana, tämmöisiä ajatuksia. Onpas hienoa. Nyt ei vain somepeukutus riitä, vaan tarvitaan rahaa, jotta voidaan tukea heikoimmassa asemassa olevia ikääntyneitä selviämään. Tampereen eteläisen seurakunnan vanhustyöntekijä Seija kävi kyläilemässä Kerttu Steniuksen luona. Seuraavaksi pääsemme kuulemaan Kertun ajatuksia tämän vuoden aiheesta sekä siitä, miten Kerttu itse on saanut apua. Hei Kerttu! Tänä vuonna yhteisvastuun aiheena on ikäihmisten taloudellinen ahdinko. Mitä sinulle tulee mieleen tästä aiheesta? No, minä olen sitä mieltä, että kaikki tämmöinen on oikein hyvä. Ihmiset on halunneet auttaa siinä, kun on eläkeläisiä ja meitä vanhuksia, jotka ollaan sairaita ja kaikenlaiset vaivat ja viat, niin minä olen mielelläni auttaisin monta, mutta nyt kun olen itse sairas ja ikäihminen, niin ei pysty auttamaan. On monta sellaista ihmistä, jotka on tosi tarpeessa. Minkälaista tukea sinä itse olet saanut diakonialta? No, minun täytyy sanoa, että minä olen vuosikymmenet, mitä mä olen ollut täällä Muutisillassa asunut, niin minä olen saanut paljon apua. Ja niin monta kertaa, kun minulle on tullut diakonia käymään, niin tulee aina niin hyvä mieli. Ja olen saanut monta kertaa ilot ja surut purkaa. Ja iloisella mielellä aina lähdetään sitten elämää jatkamaan eteenpäin. Voi, se on hieno kuulla. Joo. Onko sinulla mitään ajatusta, minkälaista tukea vielä haluaisit saada jatkossa? No, tässä vaiheessa minulla nämä sairaudet on niin monenlaisia ollut, niin tämmöinen on niin kuin kauppareissussa joskus on, että tarvitsisi apua. Ja apteekissa joskus käyntiä, mutta se on oikein mukava, kun minä aina saan diakonissa vieraaksi. Ja minun aikanani on monta ollut, että toisia en ole kauan aikaa nähnyt enkä tuntenut, mutta kuitenkin et ole käynyt täällä. Mutta aina on iloinen mieli ollut, kun on saanut aina jutella ja odotan aina, että koska saan uudestaan tavata. Voi, kiitos sinulle Kerttu. Kiitos. Tänä vuonna poikkeusolosuhteista johtuen näkyy katukuvassa vähemmän yhteisvastuukeräjiä ja siksi onkin erityisen tärkeää, että lahjoitat vaikka mobile-peitä käyttämällä. Tervehdys Mikko ja Peter. Tervepä terve. Moi. Mikä on Mikko sun ensimmäinen tai varhaisin kokemus yhteisvastuukeräyksestä? Skidinen varmaan laskiastempaus Ylöjärvellä. Mitäs Peter, miltä semmoinen valkoisen liivin, YV-liivin päälle vetäminen tuntuu? No, mä oon tosiaan ollut rippikouluryhmän kanssa keräämässä joitain kertoja. Liivin pukeminen on ensin vähän jännittänyt sekä mua että leiriläisiä, mutta kyllä se sitten kun pääsee siitä keräämisen vauhtiin, niin on tuntunut ihan mukavalta ja luontevalta.
Millainen kokemus se kerääjänä toimiminen on ollut? Sehän on tosi iso juttu monellekin ihmiselle. Muistan justiinsa, kun puin yhdelle kehitysvammaiselle liivit ja sen nimilaata, missä on yhteisvastuu sydän, niin se on iso juttu. Tulee hymy naamaan molemmille. Kiitos. Seuraavaksi meille esiintyy tamperelaisista naiskanttoreista koostuva Urku Harmony Sisters. Thank you.
Hei Pauliina. Hei hei, hauska nähdä, kiva kun tulitte. Terve vaan. Mitä sulle kuuluu? Kiitos. Onhan tää vähän samanlainen, monella tapaa hankala ja erityinen koronavuosi käynnissä, mutta täytyy olla vaan tällä hetkellä tosi kiitollinen siitä, että lähimmäiset ja työkaverit ja muut on pysynyt terveinä ja turvassa olla. Sun silmät hymyilee, se näyttää hyvälle. Joo, mä uskon vahvasti siihen, että ei se synkkyily auta, vaikka on hankala tilanne, päinvastoin. Pitää vaan rakentaa semmoista positiivista ja tulevaisuuteen uskovaa tunnelmaa, koska ei se synkkyys tällä hetkellä yhtään mitään auta. Hyvä näin. Mitäs, sen verran vielä, mitäs Tampere-talolle kuuluu? No, tänä viikonloppuna esimerkiksi saadaan tehdä ihana folkkitapahtuma, virtuaalihybriditapahtumiahan tällä hetkellä enimmäkseen tehdään. Mm. Meillä on tuonne just rakennettu uudet virtuaalistudiot. 2 kappaletta erilaisia upeita virtuaalistudioita. Ihana on se, että saadaan kuitenkin tarjota ihmisille sisältöjä ja elämyksiä virtuaalisesti. Filharmonia on tuolla tällä hetkelläkin parhaillaan tekemässä äänityksiä, että hiljasta on noin niin kuin fyysisessä mielessä, niin kuin pitääkin olla, koska tällä hetkellä pitää olla sosiaalisesti toinen toisiamme etäällä, mutta ei sitten kuitenkaan toivottavasti henkisesti. Erilaisia virtuaalitapahtumia täällä saadaan tällä hetkellä toteuttaa. Ja sitten esimerkiksi nyt lauantaina avataan taas meillä brunssi. Meillä on tuossa viikolla kuitenkin muumimuseo auki ja itse asiassa koko viikon, siis tiistaista sunnuntaihin muumimuseo auki. Ja sitten lounasravintola, mutta nyt lauantaina avataan sitten tuossa Tuhtossa brunssikin, että turvallisesti ja vastuullisesti, niin kuin te näette, että tässä tätä lääniä on, että jos lauantaina tänne brunssille tulee, niin 5 jalkapallokenttää on tilaa, mistä voi valita paikan, että voi olla varmasti niin kuin, hyvillä turvaetäisyyksillä. Tampere-talo on brunssille, mutta sitä ennen vielä, mitä sä ajattelet yhteisvastuukeräyksestä? Yhteisvastuukeräys on mulle henkilökohtaisesti rakas, sen takia, että ekanakin mun, mikä mulle ensimmäisenä tulee mieleen, on edesmennyt setäni. Harri ja Oili Ahokas Lahdessa oli oikein tämmöisiä todella aktiivisia yhteisvastuukeräjiä. Heidän hautajaisissakin, Harri hautajaisissa tuossa syksyllä oli muutamiakin puheenvuoroja siihen, miten he olivat jotenkin Lahden aktiivisimmat yhteisvastuukeräjät. Hoisivat semmoisen valtavan ison vastuualueen. Kiersivät sieltä ovelta ovelle. Ja me just huolestuneena kysyin, että millä tavalla toteutetaan tänä vuonna, kun ei oikein ovelta ovelle voi mennä. Mutta ilokseni kuulin, että Prismoissa ja niin kuin erilaisissa kaupoissa ja ostoskeskuksissa ja muissa ollaan. Ja sitten mikä ihanaa, että voi MobilePaylla osallistua. Itse ajattelin esimerkiksi MobilePaylla pistää meidän perheen osallistumiseen. Ja sitten huomasin myöskin, että kohde on jälleen kerran tosi hyvin valittu. Ikäihmisten varattomuus ja sitten erilaisten digitaalisten taitojen opettaminen ikäihmisille. Todella tärkeää tällä hetkellä, koska siellähän nyt niin kuin aika lailla kodeissaan kaikki ikäihmiset joutuu olemaan ja vetäytyneenä. Ei voi käydä edes niin paljon käymässä. Ja sitten kun niin kuin äsken mainitsin just tätä, että erilaisia virtuaalisia tapahtumia ja sisältöjä toteutetaan, että olisi niin ihana, että me saataisiin kaikkiin näihin myös meidän ikäihmiset mukaan. Et siellä mä oon meidän äitillekin opettanut, että miten hän pääsee digitaalisiin Jumalan palveluksiin, mutta kaikilla ei pääse välttämättä tytär käymään kotona ja opettamaan. Tämä on tosi arvokas kohde. Kiitos sulle. Kiitos. Hyvää yhteisvastuuta. Todellakin, hyvää yhteisvastuukeräystä. Oletko sä Asta koskaan toiminut yhteisvastuukerääjänä? Joo, itse asiassa aika moniakin kertoja, ihan alakouluikäisestä asti. Äidin kanssa lähdettiin keräämään ovelta ovelle lippaan kanssa ja muistan itse asiassa, kuinka jännittävää oli painaa ovikelloja ihan vieraiden ihmisten ovilla. Ja sitten myöhemmin itsenäisesti on ollut kaupoissa ja kauppakeskuksissa keräämässä. Vapaaehtoisilla on suuri merkitys keräyksen onnistumiselle. Näiden ihmisten avulla lahjoittaminen on mahdollista vaikka kauppareissun yhteydessä kolikko lippaaseen tipauttamalla. Seuraavaksi näemme Eija Vesolan haastattelun. Hän on ahkera ja omistautunut vapaaehtoinen, joka on antanut aikaansa kerääjänä useiden vuosien ajan. Kanssani on tänään Eija Peltolammilta,
monivuotinen yhteisvastuukeräjämme. Kuule hei Eija, mikä sinut on saanut pysymään mukana yhteisvastuukeräjänä näin monen vuoden ajan? Hei, aloitin tämän jo vajaa 20 vuotta sitten hyvän ystäväni pyynnöstä. Hän oli kerännyt paljon aikaisemmin, monta vuotta. Ja kun ensimmäisen kerran menin soittelemaan ovikelloja, niin olin hyvin jännittynyt ja pelossani, koska en ollut sellaista ennen tehnyt ja vähän pelkäsin vastaanottoa, mutta kaikki meni aina hyvin. Seuraavana vuonna olin ihan yhtä innoissani taas sitten lähdössä keräämään ja sitä kesti noin 5-6 vuotta ja sen jälkeen alettiin keräämään kauppojen edustalla. Visman ove suussa seisoi sitten, on siellä yli 10 vuotta ollut. Ja ihmiset ovat olleet aina hyvin positiivisia ja ottaneet vastaan tämän innokkaasti tämän keräyksen. Joitakin tietenkin lukuun ottanut poikkeuksia. Pienet lapset ovat mielellään antaneet kolikoita isän ja äidin kädestä ja tuoneet niitä sitten hymyilevänä minulle. Ja tämä tässä on vaan saanut sellaista hyvää mieltä itselleen. Ja usein olimme vielä perjantai-päivänä, niin silloin ihmiset olivat hyvällä tuulella kokikolla, kokin oli tulossa. Tässä on vaan pelkkää hyvää sanottavaa. Ja olen jatkanut sen takia nämä kaikki vuodet. No, mitä sinussa herättää mietteitä tämän vuoden yhteisvastuukeräyksen kohde, joka on iäkkäät ihmiset? Kohde on oikein hyvä ja näitä iäkkäitä ihmisiä on paljon sekä meillä että ulkomailla ja Suomessa tietysti lisääntyy koko ajan tämä määrä vielä. Ja tiedän ja tunnen paljon ihmisiä, jotka eivät aina ehkä saa apua sillä lailla, kun tarvitsivat. Ja tämä on todella hyvä kohde ja toivon, että ihmiset ovat hyvä myötämielisiä tämän asian suhteen. No, kuinkas, Eija, mitä sinä haluaisit sanoa meidän kuulijoille ja katselijoille, miten innostaisit uusia ihmisiä mukaan antamaan ja keräjiksi? Kertomalla vaan tästä, kuinka osittain, kuinka hyvää mieltä tästä itselle saa. Ja jos tuntee joitakin nuoria sellaisia, jotka joilla olisi aikaa tämän kaiken koulun ja muun lisäksi, niin toivon, että heitä lähtisi mukaan tähän keräykseen. Ja siitä saa kyllä todella itselleen hyvän mielen. Terve Kerttu. Moikka. Mitäs sulle kuuluu? No kukkuluuruu ja paljon hyvää muutenkin. Hei, kerro sen verran näin, kun päästiin vauhtiin. Sä oot tänne Koikkari ja Taatalan kantapeikko. Onko täällä ollut kiva asua? No siis totta kai. Olen koko elämäni asunut, enkä kyllä muuta mieluusti poieskaan. Näin, samoissa maisemissa kasvaneena täällä on kivaa. Mutta mitä sä ajattelet yhteisvastuukeräyksestä? No siis itse kun kerran olen sitä ollut keräämässä, niin se on ihan ollut kiva kokemus. Ja mun mielestä se on niin kuin tosi kiva juttu, kuinka helposti pystyy vaikuttamaan toisten asioihin ja auttamaan toisia tosi pienelläkin vaivalla. Niin ja yhteisvastuukeräyshän menee tänä vuonna muun muassa vanhojen ihmisten asialle. Mä tiedän, että sunkin vaaris vaikuttaa tässä muutaman kilometrin päässä. Eikö se ole kiva tietää, että jokin yrittää pitää myöskin vaarista huolta? No siis totta kai, ehdottomasti. Kun itsekin on niin kiireinen, ettei välttämättä itse kerkeä, niin tietää, että ainakin joku pystyy auttamaan. Kerro sen verran vielä, että onko se ukki, vaari, pappa? Mikä on tämä termi? Meillä se on ehdottomasti pappa. Tällä mennään. Monet palvelut ovat siirtyneet viime vuosina nettiin, ja se aiheuttaa ikääntyneessä väestössä syrjäytymistä digitaitojen puuttuessa. Tämän vuoden yhteisvastuukeräyksen tuotosta osa käytetäänkin digitaitokoulutuksiin, jotka on suunnattu ikääntyneelle väestölle. Tampereen eteläisen seurakunnan työntekijät laittoivat taitonsa käyttöön yhteisvastuukeräyksen hyväksi ja lauloivat kanttori Maria Tuokon tekemän kappaleen Kuuletko mua mummi? Kuuletko mua mummi,
Huomasitko auringon välkkyvän? Päätetään mitä valit sulle, rakas umpini. Minulla on ikävää sinun luoksesi. Ruudun takaa sen tänään kauniit silmäsi. Terve Joni. Terve. Mitäs kuuluu? No pakkasta tässä on pidellyt, koronaa vältelty. Mitä tähän aikaan yleensä kuuluu? Hyvin on onnistunut välttää. No toistaiseksi ainakin, että ei ole vielä osunut itselle. Muutama tuttu on, mutta itselle ei ole vielä osunut. Sehän on hienoa. Mitäs tulevaisuus tuo tullessaan? No ihan ensimmäisenä varmaan eristysremonttia, lisää koronan välttelyä, töitä ja sitten isäpapasta huolehtimista, että siinähän se kai aika menee. Kuulostaa aika hyvälle. Isäpapasta huolehtiminen tästä päästäänkin loistavasti. Mitä sä ajattelet yhteisvastuukeräyksestä? No mun mielestä se on joka vuosi ollut semmoinen helppo tapa auttaa. Itsellä on vähän rajoitetusti tuota aikaa, mutta sitten taas haluaisi jotain tehdä. Niin yhteisvastuukeräys on mun mielestä aina antanut semmoisen niin kuin helpon ja luotettavan tavan auttaa ja olla läsnä. Tähän kuulostaa äärettömän hyvälle. Tällä on hyvä mennä. Joni, kiitos. Kiitos. Yhteinen hetkemme on nyt päättymässä, mutta yhteisvastuukeräys on käynnissä koko tämän vuoden. Iso kiitos Peter, Mikko ja Laura. Iso kiitos myös teille kaikille katsojille ja yhteisvastuukeräykseen osallistuneille. Kiitos myös kaikille niille, jotka olette olleet tekemässä tätä ohjelmaa. Me ollaan yhdessä tärkeällä asialla. Yhteisvastuukeräys tukee vuosittain tärkeitä kohteita kotimaassa ja maailmalla. Piispa Matti Revon sanoin, kiitos, että olet osa lähimmäisen rakkauden kansanliikettä. Lopuksi vielä Peter Joukainen -trio, olkaa hyvät. Pave Maijasen muistoa kunnioittain halusimme valita tähän loppuun Pidä huolta -nimisen kappaleen, joka hienosti sopii tähän tämän vuoden yhteisvastuukeräyksen teemaan. Pidä huolta itsestäsi ja niistä, jotka kärsii.
anna almusille, joka eläkseen sen tarvii. Muista siellä rakentaa, missä kotimaahan sortuu. Koeta niitä rohkaista, jotka päätöksissään horjuu. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus taju myös antaa. Taju myös antaa. Taju myös antaa. Pidä huolta luonnosta, se susta huolen pitää. Pidä kiinni päätöksistä, niistä voima itää. Muista, vanhukset ei kuulu vanhain kotiin. Toimi niin, ettei nuorukaiset joudu uusiin sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus taju myös antaa. Taju myös antaa. Taju myös antaa. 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 Pidä huolta luonnosta, se susta huolen pitää. Pidä kiinni päätöksistä, niistä voima itää. Muista, vanhukset ei kuulu vanhain kotiin. Toimi niin, ettei nuorukaiset joudu uusiin sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus taju myös antaa. Taju myös antaa. Taju myös antaa, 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 antaa.